Saarni, kakkuri Seiko ja Pettilä ja tasainen lähtö. Kolkinen jäähdyttäminen ja autopitania kärkeen menee Lampinen, kun lähdetään tuonne Alakaarseen Venssi ja samat paikkaa. Kolmon paikalla menee Helenius, Saarni nelosena. Ei ole enää Saarni nelosena, Kolkinen vetäsee välissä. Nyt Kolkinen ajautuu ulkopuolelle, menettää sijoituksia vastaan viimeisen. Näin nousee eteen kakkuri, jossa samassa kolmas paikalle, Saarni nousee kakkoseksi, näin ollen kärjestää kolmeen.